tästä Sammatin Paikkarin torpan ympäristöstä tekee arvokkaan se, että tämä on valtakunnallisesti arvokas rakennettu kulttuuriympäristö. Täällä on aivan mielettömän hienot perinnebiotoopit ympärillä ja täällä on hieno avoin järvimaisema, jota lampaat pitää avoimena. Voi että täällä Paikkarin torpan lammaslaitumella kasvaa kivoja lajeja. Täällä oli villiminttua ja tuolla on mäkimeiramia. Ja olisitpa nähnyt kuinka paljon siellä on nokkosperhosia, ihan kymmenittäin. Tää on oikein kasviharrastajan paratiisi. Tämä on ensimmäinen suomalaisen merkkimiehen synnyinkoti, joka on suojeltu senaatin päätöksellä 1889. Talo on hyvin vaatimaton ja se on säilytetty alkuperäisessä asussaan puuverhoiltuna ja edustaa tämmöistä tavallaan tämän seutukunnan Lounais-Suomen tyypillistä rakennustapaa täällä. Koti on rakennettu todella hienolle paikalle, Valkijärven rinteeseen, tänne ylärinteeseen. Tämä ympäristö on myös tämmöistä kuivaa ketomaista. Ollut varmaan aikoinaan laitumena, eli täällähän löytyy härän silmät ja ketoneilikat ja kaikki muut harvinaiset kasvit. Kivimuuri on varmaan myös ihan tyypillistä sille ajalle, että tästä on pellon ja niityn kohdalta raivattu, niin kivet pois.